Paitsi ehkä huumoissa. No niin, terve Riku. Tässä siivotaan sun huonettas. Niin kuin näet, niin vittu täällä on nyt jo aika siistiä, kyllä. Ja sänkykin painunut vittuun, saatana. Niin, sänkykin. Vittu sun parvisänkys. Kato sun seinä. Vittu, oot sä niinku saatana. No ei se kyllä näyttäis. Laitettiin sulle kiva juliste. Anna tykkää. Täällä on vielä vittu tavaraa enemmän kuin laki sallii. Karri viskaa pari CD mulle. Mulle vai? Joo. Paska. Roski. Hei, se voi olla nyt kuvia. Roski. Ei voi no ei nyt kai. Siinä lukee MP3 levy 1. Tiedätkö, me ollaan nyt raadettu täällä ehkä semmoset 3 tuntia. Ja roskapusseja on varmaan 10. Niin, roskapusseja varmaan 20. Tyhjiä kondomipakkauksia. Siis oikeesti, Riku. Mä en tiedä mitä me oltais löydetty sun huoneesta. Mut se positiivinen asia tässä asiassa on, että ensinnäkin A, sä et tuu enää ikinä löytää mitään sun huoneestas. Toinen B, me ollaan ehkä heitetty kaikki tää vittuun, niin tää ei ainakaan mene enää sekaiseksi. Joten nauti.